No niin, hyvää huomenta munkin puolesta toivottavasti ja hyvää huomenta sinne katsomoihin myöskin eri puolilla Suomea. Ja toivon, että saan sitten tietoa, jos tulee jotain katkoksia siinä etäyhteyksissä. Ja kellokallenkin olisi mukava saada, että pysyn aikataulussa parikymmentä minuuttia. Minulla on sillä tavalla tausta, että olen aikaisempina vuosina työskennellyt työministeriössä ja kyllä hyvin pitkään vuosia myös ihan kenttä tehtävissä tässä maahanmuuton sektorilla, mutta nyt täytyy tunnustaa, että viimeiset 10 vuotta niin olen ollut sisäministeriössä ihan erityyppisissä tehtävissä. Maahanmuuttoviraston tulosohjaus on hyvin keskeinen tehtävä tällä hetkellä. Rahoituksen varmistaminen ja siihen liittyvät valmistelut, tuottavuuden ja toiminnan tehostaminen, tämän tyyppisiä tehtäviä, ne ovat vieneet minun pääasialliset ajatukseni ja päiväni. Olen kuitenkin yhden oppilaitoksen johtokunnassa, että sillä tavalla niin kuin nämä koulusektorin, opiskelusektorin isot muutokset, joita tietääkseni on myös tänne yleissivistävälle puolelle tulossa, niin on jonkin verran onneksi vielä pysyneet agendalla. Mutta kiitos tästä mahdollisuudesta tulla puhumaan, ja olemme olleet sisäministeriössä erittäin kiitollisia siitä, että tämä yhteistyö vapaan sivistystyön kanssa on ollut pitkäaikaista ja kestävää, ja siitä on ollut nyt sitten tässä tilanteessa, joka meitä oikeastaan selkeästi, siitä oli merkkiä keväällä, mutta selkeästi sitten kesälomien jälkeen lähti näkymään, niin hakijamäärien kasvun muodossa, niin siellä on sitten ollut, niin kuin tuossa todettiin, niin pöytälaatikossa sellaisia aineksia tähän koulutuksen järjestämiseenkin, jotka ovat sitten mahdollistaneet, että on ripeästi lähdetty liikenteeseen joissakin ihan kaikkein haavoittuvimpien, eli ilman huoltajaa tänne tulleiden nuorten kohdalla näiden koulutusjärjestelyjen aikaansaamiseksi. Mutta mulla on hiukan semmoinen ongelma tässä, että mä otin semmoisen hyvin virallisen kalvopaketin, jota viime aikoina on pyöritetty erilaisissa tilaisuuksissa sisäministeriön osalta, ja sitten kuitenkin tuntuu siltä, että nämä meidän asiat on jatkuvasti pääuutisissa, eli tämmöiset opetusalaan valveutuneet henkilöt on varmaan niin kuin kaikki nämä asiat kalunnut, mutta mä ihan muutamia asioita nyt ehkä sit kuitenkin tuossa otan niin kuin taustoitukseksi, ja sitten tarkoitukseni on niin kuin pohtia enemmänkin teidän kanssa sitä, että miten tämä hakijamäärän kasvu lähiaikoina ja pidemmällä tähtäimellä sitten vaikuttaisi ja minkälaisia vaikutuksia ja minkälaisia mahdollisuuksia sillä on sitten yleissivistävään koulutuksen kentälle, ja joitakin tämmöisiä vinkkejä, kun kuitenkin tämä kotouttamiseen liittyvä kokonaisuus on se suuri rahoituskysymys ja toiminnallinen kysymys, niin mitä sitten sieltä TEMin suunnalta ehkä olen kuullut ja tässä meidän viranomaisyhteistyössä on tarttunut haraviimme. Ja muistutan heti tässä, että muistaisin myös sanoa tästä EU-rahoituksesta pari sanaa, koska se olisi ehkä nyt sitten semmoinen jo nyt ajankohtainen asia ajatellen niin kuin tulevaa vuotta 2016 ja siihen valmistautumista, että näillä teemoilla, mutta se voisit Leena sieltä laittaa niin aika nopeasti. Tässä nyt kuvaavaa on se, että meillä oli hyvin tuore hallitus ja hallitusohjelma keväältä, ja siellä oli muutamia lakisäädöshankkeita ja ihan erilainen toimintaympäristö. Sitten tämä 9/11-asiapaperi, joka kolmen hallituksen
puolueen yhteisesti laadittiin, niin osoittaa sitä, että miten nopeasti tämmöinen toimintaympäristö muuttaa sitten myöskin niitä lähtökohtia ja premissejä, joista hallitus voi työskennellä. En käy sitä, se on hyvin laaja asiakirja, siellä on paljon muun muassa säädöshankkeita koskevia velvoitteita meille virkamiehille, mutta ehkä niin kuin tuossa neljässä kohdassa nyt on sitten niitä asioita, joissa toimintaympäristössä poliittisesti Suomi on. Eli tämä, että ohjataan laillisille ja turvallisille reiteille, siitä puhutaan paljon. Se on aika haastava ja mystinen kysymys sitten itse asiassa. En mene siihen syvemmälle, mutta tässä nyt tietysti Suomi ehkä viittaa siihen, että Suomi on viimeiset 40 vuotta harjoittanut kiintiöpakolaispolitiikkaa, jota on pyritty myöskin muille EU-jäsenmaille tarjoamaan yhtenä mallina. Se on hyvin pieni niin kuin apumuoto, mutta joka tapauksessa se on se toimintamalli, jossa sitten näissä ensimmäisissä maissa olevat hakijat voivat päästä laillisesti kolmansiin valtioihin, saada pakolaisaseman ja ilman salakuljettajien vaarallisia matkoja ja niin edelleen. Eli sillä tavalla tietysti haluan senkin puolen nostaa. Meillä hallitusohjelmassa oli, että se pidetään tämä kiintiö vähintään viime vuosien tasolla, ja viime vuosien tasohan on ollut noin 1000 vuodessa. Nyt sitten kuitenkin meidän hallituksen esityksessä ja budjettiesityksessä se on 750. Tässä on sitten tullut näitä EU:n sisäisiä siirtoja koskevia velvoitteita ja EU:n oma kiintiöpakolaispolitiikka ja niin edelleen. Eli tietysti on tullut uusia ryhmiä tähän niin sanotusti laillisesti maahan tulevien osalta. Tarvitaan laajoja toimenpiteitä lähtö- ja kauttakulkumaissa, EU-tasolla ja kotimaassa. No, näitä on uutisoitu hyvin paljon, eli tietysti on tarvittu valtavasti ponnisteluja siinä, että miten turvapaikanhakijoiden hakemukset voidaan käsitellä kohtuullisessa ajassa. EU-tasolla on pidetty muistaakseni 5-6 ylimääräistä ministeritason kokousta ja ihan uudenlaisia lähtökohtia siellä nyt sitten etsitään. Suomi muun muassa nyt sitten näihin sisäisiin siirtoihin, eli turvapaikanhakijoita, etiopialaisia turvapaikanhakijoita on tullut jo Suomeen ja toinen ryhmä on tulossa kohtapuoliin. Suomi on Ruotsin kanssa kaksi niitä maata, jotka on jo käynnistänyt nämä sisäiset siirrot ja siellä on aika merkittäviä lukuja tietysti tavoitteeksi asetettu tällä sektorilla. Näitä kielteisen päätöksen saaneiden asemaa on viime aikoina poliitikot paljon spekuloineet julkisuudessa ja mietitty sitä, että tämmöiset palautussopimukset toisivat siihen ratkaisun, että ne, jotka eivät ole oikeutettuja oleskelulupaan mihinkään turvapaikkaan tai kansainväliseen suojeluun tai muihinkaan lupamuotoihin, niin sitten systemaattisesti ja johdonmukaisesti palaisivat kotimaahan. Meillä on tämmöisen vapaaehtoisen paluun järjestelmä, mutta sitten hyvin voimakkaasti koko EU-tasolla haetaan tämmöistä tehokasta paluuta. Meillä nämä neuvottelut on näiden kolmen valtion kanssa käynnissä. Seuraava. No, tässä kuvaavaa sitten on, ehkä teille on myöskin tarpeellista tietää, että meillä ei tässä perushallitusohjelmassa ollut erikseen mitään maahanmuuttopoliittista ministeriryhmää, niin kuin edellisen hallituskauden aikana on ollut, mutta se sitten perustettiin tuossa syyskuun lopussa, ja sen tehtävät, ja tuossa näkyy, että meidän sisäministerin puheenjohtajuudella tämä ministeriryhmä toimii, mutta siellä on myös pääministeri jäsenenä, ja opetus
puoli ei tässä ole olemassa, mutta sitten meillä on tämmöinen kotouttamista koskeva yhteistyöryhmä, joka on poikkiministeriöllinen, jossa sitten merkittävällä tavalla näitä tietysti koulutukseen liittyviä ja työllistymiseen liittyviä asioita käsitellään ja suunnitellaan. Ja Valkoa, tällaista valtion kotouttamisohjelmaahan ollaan nyt uudistamassa. Lehtitiedoista jälleen olette varmaan voineet lukea, että kotouttamiseen haetaan myös tämmöistä uutta. Mä en osaa sanoa siihen nyt vielä sen enempää. Kotouttamistoimintoihin, niin ehkä juuri tämä aika ja nämä tulevat haasteet niin tuottavat sen tilanteen, että tarvitaan sen uudistamista. Ja ehkä voin jo tässä vaiheessa mainita, että muistakaa, että just parhaillaan on menossa työ- ja elinkeinoministeriöllä tämmöinen kumppanuustoiminta, tämmöinen hakuaika, eli ideoita uusista kotouttamismuodoista ja aloitteita haetaan. Eilen kuuntelin ihan Yleisradion ohjelmaa ja kuulin, että noin 40 merkittävää aloitetta sinne kotouttamissektorille on jo heillä käytössä, mutta tai siis sinne tullut. Ja siellä oli muun muassa tämmöisiä EK ja ihan merkittäviä tahoja, jotka ovat näitä aloitteita jättäneet. Ja uskoisin, että koulutusalan niin kuin tulisi tässä myös olla hyvin aloitteellinen. No, hyvin lyhyesti oikeastaan tässä näitä taustoituksia, jotka ehkä sitten omien havaintojen puolesta niin tuntuu, että aika voimakkaasti tälläkin hetkellä ollaan sillain niin kuin Suomi-keskeisiä tässä informaatiojaossa ja kuitenkin niin kuin nämä taustat tähän ja syyt, miksi turvapaikanhakijat laajasti nyt poikkeuksellisesti, kun me ollaan eletty kuitenkin 2000-lukuun globaalistikin alenevien turvapaikanhakijamäärien keskellä, niin nyt ovat näin voimakkaasti kääntyneet kasvuun. Ja se, että miten tämä Euroopan tilanne sitten oltaisiin saamassa jollain tavalla, niin kuin sanotaan, haltuun, niin kuin poliitikot käyttävät tätä kieltä, niin siitä ei kyllä vielä varmasti ole semmoista selkeää karttaa siitä etenemisestä. Merkittävää nyt kuitenkin on viime viikkoina ollut esimerkiksi tämä EU:n ja Turkin yhteistyö. Turkki on kaikki nämä viimeiset vuodet ollut merkittävä pakolaisten vastaanottaja ja järjestänyt yli 2 miljoonalle Syyrian pakolaiselle mahdollisuuden odottaa siinä lähialueella. Eurooppa vastaanottaa 14% maailman pakolaisista ja suhteutettuna meidän taloudelliseen kestokykyyn, niin se pitäisi aina muistaa näissä keskusteluissa. Otin tähän myöskin, mä ajattelin, että jos näitä mahdollisesti jaetaan, niin näitä muitakin taustatietoja, että meillä väestörakenne todellakaan ei sitten kuitenkaan ole ulkomaalaisväestön osalta niin merkittävästi pakolaistaustainen ollut tähän saakka, vaan avioliiton perusteella ja tänne tulleet ovat se merkittävin ulkomaalaisväestön osa. Työperusteisesti viime vuosina nämä luvut tämän taloudellisen tilanteen vuoksi ovat jonkin verran niin kuin niistä kasvuennusteista jääneet alapuolelle, ja nythän tämän hallituksen osalta on suunnitelmissa oppilaitoksille laittaa lukukausimaksuja, niin ennakoidaan myös ensi vuoden lupatuloja, kun tuossa juuri arvioitiin, että ulkomaalaisten opiskelijoiden määrä voi
nyt sitten poikkeuksellisesti, ainakin tilapäisesti vähentyä ensi vuonna. Mutta sehän on ollut merkittävä niin kuin maahantulon väylä ja tämmöinen niin kuin maahanmuuttopoliittinen tavoite, että opiskelun kautta, ammattitaidon hankkimisen, osaamisen kautta hankitaan sitten tarpeellista työvoimaa Suomelle. No, tässä nopeasti voi näitä vilauttaa. Meidän ennuste tällä hetkellä on 30-35 000 hakijaa tälle vuodelle, ja se tapahtui tosiaan tällä tavalla loppuvuodesta tämä kehitys, ja oli vähän hiljaisempaa tuossa lokakuussa, mutta nyt on edelleen niin kuin korkealla noin 300 hakijaa päivässä vastaanotetaan, ja merkittävässä määrin sieltä pohjoisen kautta. Suhteutettuna muihin, tai tässä nyt on Ruotsin luvut, niin Ruotsin ennuste on 190 000 hakijaa. En käy tätäkään tämän enempää läpi, että jos nämä liitetään sitten johonkin, jos haluatte käyttää niitä taustatietona. Pohjoismaat on meidän tärkeä viiteryhmä, ja pohjoismainen yhteistyö tässä maahanmuuttoasioissa on hyvin tiivistä, ja meillä on muun muassa tällä hetkellä juuri puheenjohtajuus tässä pohjoismaisessa yhteistyöfoorumissa, ja tällä viikolla tavataankin pohjoismaisia kollegoita. Sen takia otin sen tuohon. Pohjoismaat ei ole yhtenäinen siinä suhteessa, että vuosien varrella aika paljon on niin kuin poikennut nämä luvut toisistaan, ja me olemme olleet se... Ehkä Tanskan kanssa semmoinen niin kuin alhaisten lukujen maa, mutta aika erityyppisessä todellisuudessa ollaan. Ehkä huomiota nyt tässä kiinnittyy se, voisi tuolta yhden sarakkeen ottaa Ruotsi yksin tulleet alaikäiset 23 000. Ja siitä niin kun on heijastuksia nyt nämä Suomenkin luvut sitten, että se on ihan ilmiselvää, että valtavan iso määrä tällaisia ilman huoltajaa olevia on liikenteessä, ja he hakeutuvat näihin Pohjoismaihin. Ja meillähän on vuosia ollut tämmöisiä suunnitelmia muun muassa Afganistanin osalta, että yhteispohjoismaisesti kehitettäisiin nuorten tulevaisuutta Afganistanissa, mutta tiedätte mikä on Afganistanin niin kuin tilanne vetäytymisen jälkeen, lännen vetäytymisen jälkeen, ja nämä on ollut erittäin hankalia niin kuin aikaansaada näitä toimia, kehitysyhteistyötoimia siellä. Myös Hollanti on ollut tässä, Britannia hyvin aktiivisia tämän tyyppisessä toiminnassa. Mennään eteenpäin. Mä oon pahoillani, että mä oon vähän tämmöinen hätäilijä. Mutta tässä on nyt vaan visuaalisesti, mä heitin tämmöisen väärässä muodossa olevan kartan tuohon PowerPointiin, niin se heitti nämä paikkakunnat vähän tuonne minne sattuu, mutta älkää häiriintykö siitä. Teillä on maantieto. On tuolla No, sittenpähän jää niin kuin mieleen ne paremmin vanhat kartat, mutta en osannut sitä enää, niin kuin, se olisi sulloutunut niin, että en mä olisi nähnyt niitä, mä kokeilin sitäkin, mutta se ei onnistunut. Mutta tässä näkee nyt tämän kartan, eli kyllä tämä niin kuin koskettaa koko Suomea, nyt tämä turvapaikanhakijoiden oleskelu täällä eri puolilla. Eilenkin taidettiin perustaa, mä saan joka päivä näitä uusien perustamisia, sehän on maahanmuuttoviraston vastuualuetta, mutta kyllä ne taisi tulla just tuonne pohjoiseen, että mä niin kuin Sallaa ja mitä siellä oli, kyllä siellä oli Kolariin lisää paikkoja, että koko maan osalta. Kyllä, lumi ainakin, lumi on siellä jo. Sitten tässä näkyy nämä yksin tulleiden alaikäisten yksiköt. Ja meillähän on tässä se järjestelmä, en mene siihen syvemmälle, mutta lastensuojelulaitosmitoitus täytyy olla näissä alaikäisten yksiköissä. Lapselle täytyy määrätä edustaja. Siellä on myös aika paljon, niin kuin huomaatte, niin näitä yleissivistävän oppilaitoksia, ja varmaan tänään sitten päivän aikana puhuttekin niistä enemmän, mutta
nyt voi sanoa näin, että kaiken aikaa tulee lisää alaikäisiä ilman huoltajaa olevia, ja ikäjakauma on sellainen, että he ovat pääsääntöisesti siellä oppivelvollisuusiän jo ylittämässä, yli 15-18-vuotiaita, merkittävältä osin poikia. Ja tähän kohtaan haluaisin siinä mielessä pysähtyä, kun edustan sisäisen turvallisuuden ministeriötä, että kyllä tässä kohti suomalaisen yhteiskunnan niin pitäisi kantaa vastuuta siitä, että, ja tulee kantaa vastuuta siitä, että tällainen ryhmä ihmisiä niin ovat erittäin haavoittuvassa asemassa, erittäin helposti niin kuin turhautumassa siihen odotukseen. Ja siinä mielessä se, niin kuin tuossa taisin jo mainita, että älkää pitäkö vakan alla sitä työtä, mitä teette näissä opistoissa ja siinä mallissa, joka kehitettiin taannoin, että otetaan turvapaikanhakijat näihin kansanopistoihin ja eri toimintamuotoihin, ja sitä pitäisi voida myöskin laajentaa niin, että se kattaisi kaikki. Et nythän on tilanne se, että nämä ihmiset, jotka pääsivät tänne opistoihin ja toimintoihin mukaan, ovat huomattavasti niin kuin paremmassa asemassa koulutuksellisesti ja tulevaisuuden kannalta kuin ne, joiden kohdalla tätä järjestelyä ei ole. Että emme ole tasa-arvoisia tässä kohtelussa näiden nuorten osalta. Ja siinä mielessä ei pitäisi tuijottaa sitä, että nyt on vasta turvapaikan hakuvaihe meneillään, koska henkilöt tulevat maista, joihin erittäin epätodennäköistä on heidän paluunsa lähivuosina. Eli pitää varautua siihen, että nämä nuoret ovat niin kuin Suomen tulevaisuutta ja toisaalta niitä onnistuneita, valtavan hyviä kokemuksia siitä, että kun kannetaan vastuuta nuorista, niin miten he pääsevät eteenpäin. Että merkittäviä meidän, minäkin niin kuin ilokseni totean näiden vuosien jälkeen, että meillä on merkittäviä poliitikkoja, muun muassa niitä, jotka ovat tulleet alaikäisinä ilman huoltajaa, päässeet koulutukseen mukaan ja tarttuneet yhteiskuntaa, ovat resurssihenkilöitä. Seuraavana, mä en muista, halusin ottaa tähän edellisen hallituksen tämmöisen visiointikalvon viimeiseksi, koska vaikka tämä ei ole niin kuin totean, että tämä ei ole nykyhallituksen erityisesti hyväksymä asiakirja, mutta viime hallituksen aikana tehtiin tämmöinen laajalla kansalaisten osallistumismenetelmällä ja kansalaisjärjestö eri toimijoiden. Siinä oli mukana 120 eri toimintatahoa, tämmöinen visiointi, mitä maahanmuuton tulevaisuus Suomessa voisi olla, ja uskoisin, että tämän tyyppiset kysymykset, tai tapahtumat ja toimintaympäristön muutos, mikä nyt on tapahtunut viime kuukausien aikana, niin ei se suinkaan niin kuin vähennä tämän arvoa, vaan ehkä niin kuin vahvistaa sitä, että meille maahanmuuttokysymykset on entistä tärkeämpiä. Meidän on käännettävä tämä niin kuin voitoksi, ja oppilaitokset ja opiskelu ja sillä tavalla mahdollisuuksien antaminen on se ydinkysymys, jolla maahanmuuttajat otetaan mukaan yhteiskuntaan ja vahvistetaan tätä suomalaisen yhteiskunnan kilpailukykyä siihen ei auta oikeastaan mikään muu kuin tämmöinen systemaattinen työ ja visioiva työ tulevaisuutta ajatellen. Eli liian paljon on tämmöistä pelkoja, kauhuja ja negatiivista keskustelua, kun tämä on kuitenkin niin kuin ainoa mahdollisuus, niin kuin, ja pitäisi myöskin, ehkä sitä myös haluaisin ajatella, että mahdollisimman paljon maahanmuuttajat itse mukaan tähän tekemiseen ja mietittäisi näitä asioita siltä kantilta, että miltä nämä kuulostaa siitä maahanmuuttajanuoresta, joka ajattelee sitä tulevaisuutta, jolle tämä on kuitenkin mahdollisuuksien yhteiskunta. Miksei se ole meille myös mahdollisuuksien yhteiskunta, jos me käännetään se tämmöiseen positiiviseen. Nyt oikeastaan varmaan on aika lailla käyttänyt, mutta vielä uudestaan muistutan tästä, että
aika monella toimijalla saattaa olla väsymystä näiden erilaisten hankkeiden ja projektien läpiviemisessä, varsinkin kun on kysymyksessä EU-hankkeet, mutta tämä turvapaikanhakijoiden määrän kasvu tuo kuitenkin rahoitusosuutta Suomelle näihin oikeus- ja sisäasioiden rahastoon. Puhun tästä uudesta AMIF-kaudesta, jossa on turvapaikkakotoutumisrahaston rahastotoiminnot. Nythän hakukausi on jo tältä vuodelta ohi, mutta nyt olisi ihan hyvää aikaa miettiä sitä, että mitä sitten vuonna 2016 tällä sektorilla voisi tehdä pitemmällä tähtäimellä koulutuksen sektorilla, koska silloin jo meillä on aika selkeästi näkyvissä huomattava määrä luvan saaneita uusia hakijoita, jotka kuuluvat tämän hakukelpoisuuden ja piiriin. Varmasti yhteiskunta tarvitsee niin kuin kaiken sen lisärahoituksen, mikä on EU:sta saatavissa tukemaan sitä koulutusurakkaa, mikä meillä on tässä edessä. Mä vastaan mielelläni sitten kysymyksiin, jos on jotain. Kiitoksia.